Kyllä minulla on se käsitys, että tämä vuosituhannen alku jää maailman historiaan uuden maailmanjärjestyksen aikana. Kehittyvät taloudet ovat tulleet paitsi taloudessa, ne tulevat myöskin valtapolitiikkaan. Aikoja spesioita ehdon presidentin vaaleissa. Äänestä niistä te haaviste, väli ota sahjuksi vai ota se anaaleen. Silmät auki huudan tasa-arvo vaadin. Huuda äänessä, jos ei pää kestä. Meidän äänestä Suomessa, ettei puolestas päätetä. Meidän äänestä. Rakennan tulevaisuuteni, koisin duunari. Mut en oo demari, perus finska tai vapa muurari. En käske ketään, enkä valitse sun puolesta. Itse äänestän tänään, ettei tarvis kärsii huomenna. Huolia nuorena on huomenna vanhoja. So I will tell the world today. Niin kuin Pandora, Sauli Niinistö. Boy, sä näet harhoja, oot syönyt tatteja. En koskaan käytä kravatteja. Syystä, että se on saatanan koiran panta. Siksi hyvä politiikkoa ei oo vielä olemassa. Haluun olla olematon, täs maassa perikadon. Hyvän duunin, vaimon ja pääni päälle katon. Niinistö ja NATO, tai Haavisto ja Plato. Oon täysin hiljaa, kuuntelee mitä musiikki sano. Mikin ääres koskaan aika sano tarpeeksi. Jos saisin sanoa yhden sanan, vain sanoisin anteeksi. Minulla on se käsitys, että tämä vuosituhannen alku jää maailman historiaan uuden maailmanjärjestyksen aikana. Jumala on jättänyt meidät näillä vaihtoehdoilla. Painostuksella ja pelon kannustetaan petoa. 666 tuodaan hintakoodi lapselle. Niinistö antaa siunauksensa NATOon vastaes. Köyhät kotivailla ilman ruokaa kotimaista. Saa happivajarit, jos et ilmasta maksa. Jos ei pahemmin ahdistus vois kirpasta. Mielipiteen esittelystä jo linnaa saat. Taas toisella kannalla tuodaan Suomen kaapis pois. Meidän seksuaaliopetus nojaa haavistois. Mut kakkonen on ykkönen tässä vaiheessa. Koska joka tapauksessa paska tulee haisee. Haluuks tulla kadun tutkituks vai aivon nussituks? Meille jäi yks vaihtoehto, haistakaa vittu. En mä tarkoita, et ois luvas pahoi ilmoja, mut unohda eläkkees kansan välisiltä firmoilta. Jossain vaiheessa on viitannut siihen, että kolmas maailmansota käydään markkinatalouden aseilla. Jotta sen koosta vähän syntyy kuvaa, niin sillähän ostaisi kevyesti heti ensin alussa tyhjäksi Oslon, Kööpenhaminan, Tukholman, Helsingin pörssit, kaikki osakkeet siis. Ja jäisi aika paljon vielä Saksan pörssistäkin valloitettavaksi. Jotenka kyllä se on suuri valtapoliittinen.